Morjens. Hei, lähdettiin etsiä kalakingia taas, mutta löydettiinkin kalakuningatar. Ja hei, meillä on täällä Eeva. Eeva on Itä-Suomesta. Ja Eeva on ollut haaveena, että hän pääsisi heittämään perhoa. Ja velipojat on vähän niin kuin yllyttänytkin, että se on mukavaa hommaa. Ja Eevalla ei ollut siihen hommaan välineitä eikä mitään kokemusta, niin mulla sydän lämpesi. Mä ajattelin, että tänään me lähdetään kokeilemaan perhoa. Lähdetkö sä mukaan? Joo. No, onko sulla mitään käsitystä perhokalastuksesta aikaisemmin? Ei kamalasti. Mut sä tiedät suunnilleen, minkälaista se on? Joo. Elikkä perhokalastushan on sitä, että se on todella kevyt perho, sillä pienellä perholla jäljitellään sen taimenen ja kirjolohen luontaista ravintoa. Ja sitä heitetään semmoisella paksulla siimalla ja tänään sitten pureudutaan sen saloihin. Lähdetään katsoa ensinnäkin välineet sulle. Perhokalastus on tosi helppo aloittaa tämmöisellä valmiilla perhosetillä. Me on tehty tämmöinen tosi easy perhosetti. Niin kuin nimikin kertoo, niin se aloittaminen ja heittäminen on helppoa. Ja täällä on tämmöinen putki, kova putki, mikä suojaa sitten kuljetuksessa sitä perhovapaa. Ja sitten se on se setti pakattu tänne, eli tässä on kela, sen sisällä siima ja sitten on vapa. Ja me ei tarvita tähän enää mitään muuta kuin perho. Että näin helppo on perhokalastuksen aloittaminen. Ja jos joku miettii, että vau, olisipa se kiva aloittaa, mutta kun en mä mitään tiedä, niin hei, kato tää video loppuu. Tai sitten kato täältä YouTubesta, niin me on tehty tänne Harrin kanssa niin perhokalastuskurssi. Ja siellä me opetetaan kuinka heitetään ja kuinka kalastetaan ja tämän päivän aikana todennäköisesti tuutte oppimaan vielä lisää. Eeva on ensikertalainen ja katsotaan, kuinka vaikeaa perhoheitto ja perhokalastaminen oikein onkaan. Mutta tällaisen perhosetin sä saat nyt ihan ikiomaksi, ole hyvä. Ja sitten katsotaan sinne perhopäähän. Perhoja on monenlaisia. Joku aina miettii, että no mikä se perho on. No se perho jäljittelee sitä taimenen, kirjolohen ja muiden kalojen luontaista ravintoa. On esimerkiksi tämmöisiä pintaperhoja. Ne näyttää semmoisilta pieniltä perhosilta. Sitten löytyy puppoperhoja, nymfejä, larvoja. Ja ne nymfit ja larvat, niin ne on vesiperhosen semmoisia toukan eri muotoja ja vaiheita. Ja tuo niitä sitten kalat sieltä pohjamudista syöpöttelee. Ja sitten perholla voidaan kalastaa myös haukea. Haukiperhothan on tämmöisiä vähän isompia. Eli näillä haukiperhoilla jäljitellään sitten särkeä ja lahnaa ja silakkaa. Ja sitten sillä voidaan myös ärsyttää sitä haukea. Eli tämä ei muistuta mitään luontaista, vaan sillä värillä sitten ärsytetään. Mutta perhoja on monenlaisia. Ja sitten on se klassisin, eli lohenkalastus perholla. Niin silloin käytetään putkiperhoja yleisesti ja erilaisia koukkuperhoja. Tänään keskitytään kirjolohekalastukseen, niin mä otan nyt kesäveteen tämmöiset hyvät ottipelit, eli kuulapääliitsit. Oranssi ja musta, ne on semmoiset niin sanotut pommivarvot, jotka pitää olla aina mukana. Nyt kun on kesävesi, niin siellä ei ole ihan hirveästi vettä, mutta täällä kuulapäällä saadaan sitä perhoa sitten sinne vietyä vähän alemmaksi lähelle pohjaa. Ja sä saat siitä ottiperhot, ja tästä otetaan sitten perhorasia, mihin mä laitan sulle ne perhot valmiiksi. Siinä on perhot rasiassa. Se menee helposti taskuun. Se on semmoinen litteä. Ja nyt meillä on hei kaikki kalusto, mitä me tarvitaan sen kalan ylös nostamiseen. Eli mä otan itsellisesti mukaan vielä haavin. Ja lähdetään käymään perhoheitto läpi. Sen jälkeen käydään perhokalastus läpi. Ja katsotaan, jos ahti meille jotain antaa. Kesällä, kun vesi lämpenee, niin se kalastus ei ole aina helpointa. Aurinkokin siellä paistelee, mutta tehdään parhaamme. Onko kysyttävää tällä hetkellä mitään? Ei. Jännittääkö yhtään? Vähän. No se kuuluu pelihenkeen. Ei mitään, pysy mukana. Nyt me lähdetään joelle. Nyt kasataan perhosetti ja pistetään perho ensimmäisen kerran päähän. Eli otetaan pahvikuori pois. Avataan tää putki. Ja otetaan sieltä ensin tää vapakelasetti. Ja nyt tässä on teippi. Me otetaan tää teippi tästä päältä pois. Noin. Sen jälkeen täältä etsitään perukkeen pää.
Näin. Samalla mä poistan tästä myös tästä niin sanotusti vavan kahvasta tämän muovin, niin sitä on mukavampikin pitää. Täällä on aika kova myrsky, mutta se pitää hyttyset loitolla. Ei ne ainakaan meitä häiriä. Teippi on irrotettu. Sitten kasataan tää loppuvapa sillain, että aloitetaan kasaamaan aina tää ohut kärki edellä. Pistetään ohkaseen pienimpään pätkään seuraava. Täällä on kaksi tämmöstä metallinapaa. Niin silloin kun ne on kohdalla, niin silloin se on aina nämä vaparenkaat linjassa samaan suuntaan. Sitten pistetään seuraava. Ja taas katsotaan merkit kohdalleen. Ja sitten tää viimeinen. Täälläkin on kaksi pistettä merkit kohdalleen. Niin nyt on nuo vaparenkaat samassa linjassa tämän kelan kanssa. No sitten me otetaan täältä kelalta tätä siimaa. Ihana, voidaan ottaa reilusti muutama metri. Ja nyt me aletaan pujottamaan. Pistetään tää kelapää maahan ja aletaan pujottaa siimaa ihan tässä lenkki kerrallaan. Nyt sä saat pujottaa loppuun. Sit vaan vedät kaikki sieltä läpi. Näin. Nyt on perhosetissä siima paikallaan. Ja meiltä puuttuu enää sitten siiman päästä perho. Niin nyt sä saat sitten sanoa, millä perholla me aloitetaan. Sä voit itse valita rasiasta. Se aukesi siitä jo oikein kova. Just. Koska se tässä perhokalastuksessa on hauskinta, että siihen perhoon se kala lyö, mihin sä eniten uskot. Oranssi on hyvä valinta. Eli tässä on Eevan ykkössuosikki, oranssi kuulapää liitsi. Eli tää kuulapää tässä edessä, niin se pikkasen tuo painoa perhoon. Ja näitä perhoja voi kotona tehdä itse. Onko sä koskaan nähnytkö tämmösiä sidotta? On. Ja tuo... Niihinkin löytyy sitten rakennusohjeita ja nyt me tehdään tää solmu. Tehdään ihan tämmönen perinteinen niin sanottu perhosolmu, eli tosta laitetaan siima. Kierretään 5 kertaa siimanpätkä tämän pääsiiman ympäri. Ja sit mä pistän sen täältä lenkistä läpi ja vielä kerran tästä toisesta lenkistä läpi. Tää on semmonen solmu, mikä sitten pitää. Pitää varmasti kiinni. Ja tähän voidaan pistää pikkasen sylkeä ja sit kiristää. Ja nyt on tärkeetä, ennen vanhaa hampailla paljon katkottu tätä siimaa, mutta kun on tämmöset siimaleikkurit, niin tällä on helppo napsattaa se siima sitten poikki, niin siinä ei sitten hampaat lohkee. Sitten tässä on muita työkaluja, mitä on hyvä olla mukana, niin timanttiviila, jos koukku tylstyy, ja sit on suonipihdit, millä me saadaan koukku kalan suusta. Ja tällä me voidaan pistää sitten tällä jojolla se siihen vaikka paitaan kiinni. Lähdetään katsoa sitä itse heittämistä. Otetaan haavi varulta, mutta sä voit ottaa perhorasian taskuun. Sieltä vaan. Hei, tossa on sulle suojala, sit tässä on mulle heittoharjoittelussa hyvä käyttää. Ei nämä maailman komeimmat nämä lasit on, mutta näytetään semmoset peukkua kameralle ja lähdetään harjoittelemaan. Elikkä nyt otetaan sillain, että me ei tarvita alkuun pitkää siimaa, niin ota tänne sormen alle. Sinne siiman, just sieltä. Sitten tän käden voi unohtaa nyt hetken. Ja nyt tää on niin helppoa, että me voidaan nyt aluksi kuvitella, että tää on puu. Ja me nostetaan se puu vaan tähän pystyyn. Ja sit meidän se toinen tehtävä on kaataa se puu tonne eteen. Elikkä me kaadetaan, niin nyt se lensi sinne. Nyt sä voit tehdä sillä, että nosta puu pystyy, pitkäsen tänne taakse ja pidä siinä ja taas kaadat sen puun sinne.
Loistavaa. Se perho lensi. Ja me voidaan muutaman kerran harjoitella vielä. Hyvä, loistavaa. Hyvä. Ja nyt me voidaan tehdä sillä, että nostetaan puu vielä kerran tänne. Ja sitten kaada se sillä voimalla. Mutta sitten kun samalla kun se kaatuu voimalla alas, niin se pysähtyykin yhtäkkiä. Kokeile, saako se sillä kaadettua se. Loistavaa. Nyt se lensi niin kuin tosi hyvin sinne. Ja otetaan vielä kerran se sama. Hieno. Ja sitten otetaan täältä vähän ylimääräistä, metrin verran. Ota sormella sinne kiinni taas. Ja sama homma, nostetaan puu pystyy. Kaadetaan se voimalle ja justiin. Nyt on perho vedessä. Sitten pistetään vavankärki alle ja toisella kädellä aletaan täältä nyppimään. Sieltä ja pidät sormen siellä justiin. Hyvä. Ja nyt kun sitä on aikansa nypitty, niin sä voit päästää tosta sormesta ylös. Ja sitten nostaa vavan pystyyn tai heiluttaa edestakaisin, niin se siima tulee siihen. Ja taas puu pystyyn tänne. Pieni tauko. Ja sieltä heilautus. Loistava. Ja nyt se perho taas meni sinne, missä kalat on. Vapa jää tänne alas ja sit alat nyppimään. Ja joka nypyllä nyt se perho heilahtaa ja houkuttelee sen kalan iskemään. Ja jos kala kävis nyt kiinni, niin sun ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin nostaa vapa pystyyn. Pidät sen koko ajan suoraan pystyssä ja silloin tällöin kelailee. Täällä on kelassa jarru, mutta sitä ei tarvitse koko aikaa käyttää. Antaa se kala väsyttää itsensä, kun pitää vaan vavan pystyssä. Ja nyt se voi olla terävä se nyppy, semmosia 5 senttiä justiin. Se heti justiin näin. Loistavaa. Ja heti kun tuntuu, että siellä on jotain, niin vapa pystyy. Ja sitten kun tekee uuden heiton, niin sä voit tällä heilauttaa taas sen siiman siihen vapaaksi. Reilusti sillä edestakaisin. Justiin. Ja nyt vapaa tai puu pystyyn tänne vähän taaemmaksi. Pieni tauko ja sieltä heilautus. Loistava. Ja sitten taas vapaa alas. Ja taas nypit. Minkälaista kalastusta, Eeva, sä oot aikaisemmin tehnyt? No, ollaan heitetty. Ja sitten, meillä on ollut verkot joskus. Onko se ollut mitä kalalajeja te ootte saanut? No, kuhaa. Kyllä. Ja haukea. Perinteisiä suomalaisia kaloja. Onko ahventa yhtä? Välillä. No niin. Se on mukava Mutta nyt pääset vähän tutustumaan uutta. Miltä tuntuu niin kuin perhokalastus tällä puolen tunnin yrittämisen jälkeen? No ei se kovin vaikeeta ole. No ei ole vaikeeta ja sulla se käy jo mukavasti sulla. Elikkä heiton jälkeen niin vapa laitetaan alas ja sitten laitetaan terävät nypyt. Ja nyt kesällä varsinkin vesi on lämmintä, niin nypyt saa olla nopeita ja se saa olla taajaa. Saadaan sillä kalaa aktivoitua. Siinä on oikein ottikivi. Siitä on hyvä täydellinen heitto. Siihen vaan vapaa alas ja Nyt on hyvä. Loistavaa. Sieltä hieno kelaa vaan koko ajan. Sieltä kelaa sillä kelalla. Sieltä hyvä, hieno Eeva. Sieltä vaan vapaa pystyssä koko ajan ja sieltä hienoa. Siellä on kirjolohi kiinni. Tuntuu kyllä hyvälle. Nyt ei tarvi mitään muuta kuin pidät vavan pystyssä ja voit välillä päästää kelasta irti. Se vie sen kyllä. Loistavaa. Aivan mahtavaa. Miltä tuntuu? Hyvä. Oot sä hyvä. Sä oot niin hyvä. Hieno. Mahtavaa. Loistavaa. Sitten sit vaan kelaat ja nostat vavan pystyyn.
lavan pystyyn tota siitä pikkuhiljaa. Hyvä. Kyllä se tästä siitä vaan kelaat ja kun se alkaa väsymään, niin sä vaan nautit elämästä. Nautit elämä, sieltä vedät haavi. Aivan loistava! Se on siellä. Komia kirjolohi. Ylävitonen, se oli aivan mahtava. Eikö yhtään sydän hakannu? No mä ajattelin, että ensimmäinen perhokala ja sä heitit sen. Mä katsoin, että ei voi olla totta. Siima tökkäs ja saman tien. Ja tota, aivan kylmän viileen. Sä oot kyllä ihan viimeisen päälle tyyppi. Ja näin se on kuule kirjolohi totta. Aivan mahtava juttu. Tätä varten on suonipihdit, eli me otetaan koukusta kiinni. Siinä on otti perho, minkä sä itse valitsit. Ja tota, nyt me tehdään semmonen, että mä haluan kuvan susta ja kalasta. Niin sä voit mennä kyykkyyn siihen kivelle. Ja tuo mä annan sulle kalan. Ja toi pistät kädet näin. Sen jälkeen kun me otetaan kuva, niin tota, se voidaan sitten tuo, voit vapauttaa sen. Ja kädet vaan siihen valmiiksi. Sitten kala siihen. Loistavaa, viimeisen päälle. Yes, ei haittaa. Sieltä. Ja sitten tänne, yes. Sitten katot lähtee. Sinne lähti. Loistavaa. Hei, lämpimät onnittelut. Sä oot kaikkien aikojen ensimmäinen kalakuningatar, joka on saanut perholla kalan. Tänään ekaa kertaa heittämässä perhoa, heitto opittiin, sen jälkeen opittiin tekniikka ja ahti vielä palkitsi. Kyllä meidän kelpaa. Kokeillaanko vielä? Joo. Selvä. Ei autako lähteä tota. Miltä se tuntuu, kun kirjolohi pamauttaa siiman päähän? Onko siinä niinku kouluhuolet mielessä? Ei. Et se on täyttä elämää. Tuntuuko välillä, että se karkaa? En mä tiedä. Ehkä. Se on se niinku, sitä ei oikeesti usko, kuinka paljon toi perhovapa joustaa, kun se pidetään pystyssä, että vaikka se siima olisi kireelläkin ja tuntuu, että se katkee, mutta se on yllättävän joustava ja se väsyttää sitten sen kalan silloin, kun pidetään vapaa pystyssä. Se on helppo seurata sitten tuolta perhosiiman päästä. Jos se tekee niin kuin nypyn, niin sen tietää, että silloin on kala käynyt siinä perhossa. Miten sä hoksasit sen oranssin valita sieltä rasiasta? En mä tiedä. Oranssi on yleisesti hyvä väri, mutta kyllä se vaan paras väri on se, mikä sieltä rasiasta otetaan ja laitetaan siiman päähän. No mitä jos me ei oltaiskaan kalaa saatu, niin olisiko sua harmittanut? No sit ensi kerralla. Et se sitten sä oisit tota ollut tyytyväinen ja odottanut seuraavan kertaa? Joo. No justiin, ja se on kalastuksessa, tässä on niin paljon kaikkea muutakin kuin se pelkkä kalansaanti, että sä oot tänään oppinut heittämään, sä oot oppinut tota kalastamaan ja sit sä oot saanut välineet ja vielä kalakruunut päälle, niin kyllä meidän tässä kelepaa. Oli aivan mahtava päivä takana, ei me siellä ihan kauaa tarvinnut olla ja tota, kala saatiin. Siellä oli kova tuuli, mutta silti heittoharjoittelu sulla sujuu ja sä opeit heittämään ja opeit vielä kalastustekniikan ja mä seurasin sun sitkeyttä. Sä tota Savosta kotoisin, niin et sä pälättänyt niinku normaali savolainen, vaan sä keskityit siihen hommaan ja tekemiseen. Niin mä ajattelin, että hei,
susta tehdään nyt kalakingi, eli kalakuningatar. Sä oot ensimmäinen perholla kirjolohen saanut kalakuningatar, ja siitä hyvästä niin sä saat kalakingin snäpäri. Ole hyvä. Ja sitten, jos et sä haluu pitää sitä sen takia, kun se lukee kalakingi, niin sä saat tän Eumerin snäpäri ja sovitaan, että tää on kalakuningatar-snäpäri. Ja sit sen lisäksi sulle sä saat ton perhosetin ja perhorasian kaveriksi tämmösen jojon, missä on kerran käytetyt suonipihdit. Tällä on otettu koukku pois kalan suusta. Tällä sä saat sitten siimaleikkurilla katkaistua siiman ja viilalla terotettua koukut. Suuret kiitokset, kun lähdit käymään, ja kireitä siimoja tuleville kalareissuille. Oikein mukavaa lomaa. Haluatko sä vielä lähettää Suomen nuorisolle terveisiä? Kansi kokeilla, se on kiva ja hauskaa. Juuri näin. Perhokalastusta kokeillaan. Ei muuta kuin käykää kokeilemassa ja kireitä siimoja.